Hyvää huomenta ja tervetuloa taas Ellunkanojen aamustudioon. Mun nimi on Jenno Antonen ja kun en ole tässä mahtavassa studiossa, on meidän asiakkaiden kanssa, Ellunkanojen mahtavien asiakkaiden kanssa muutoshommissa tai meidän oman kulttuurin kohottamisessa. Meillä on tänään tulossa ihan mahtava tunti, vähän reilukin teemasta, mitä tapahtuu huomenna työlle, puheenaihe, joka meidän kaikkien huulilla ja mielessä varmasti tällä hetkellä paljon on. Meillä on mukana aivan upea joukko keskustelijoita. Meillä on työn ja talouden tutkimuksen Laboren johtaja Mika Maliranta, Ellunkanojen toimitusjohtaja Taru Tujunen, Baronan toimitusjohtaja Lassi Määttä, bisnesvaikuttaja muun muassa Posti Groupin hallituksen puheenjohtaja Sanna Suvanto-Harsae, Framer Joen Head of People and Culture Anni Hallila ja lopuksi saadaan vähän kansainvälistä flavoria vielä kuulemme työnmurroksen globaalin näkökulman, kun Lontoosta meidän seuraan liittyy The Economist-lehden Intelligence Unitin Industry Director Anna Nichols. Jännitti sikana noin monta ulkomaan sanaa, mutta hyvin meni. Hei, tulossa on supertuntia vähän päällekin ja keskusteluun voi tietenkin tässä internet-ajassa osallistua myös tuolla streamin chatissa, sanoa ne perinteiset huomenet, ja Twitterissä hashtagillä työhuomenna. Oikein hyvää huomenta. Hei, ennen kuin me mennään siihen tähän varsinaiseen päivän pihviin, mitä tapahtuu työlle huomenta, muutama ajatus meidän ihanan tutkimusjohtaja Elina Kiiskikatajan kanssa siitä, miksi tällaista tulevaisuustyötä täällä Ellunkanoilla tehdään. Huomenta, Elina. Huomenta, Jenny. Hei, tosissaan se työn tulevaisuus tänään meillä erityisesti kartalla, mutta se ei ole tietenkään eikä suinkaan ainut teema, minkä parissa pyöritä, mitä pohditaan. Kerros vähän Ellunkanojen tulevaisuustyöstä ylipäänsä ja miten sitä oikein tehdään. No joo, mä ajattelen, että Ellunkanat on aina varmasti profiloitunut semmoisena tulevaisuusorientoituneena ja näkemyksellisenä toimistona, että kun Kirsi Piha-aikoina on perustanut Ellunkanat, niin hänellä on ollut vahvaa näkemys siitä, että miten viestintä on esimerkiksi murroksessa ja miten maailma muuttuu ja miten yritykset voi siellä toimia. Ollaan tuotettu jo useamman vuoden tämmöisiä Mitä tapahtuu huomenna? -kirjoja. Niitä on tehty VSOn kanssa. Niitä on sit voinut ihan ostaa tuolta kaupoista. Siinä on aika leveällä pensselillä näkemys maailmanmuutoksesta. Ja nyt viedään tämä meidän Think Tank-toiminta taas sit niinku seuraavaan vaiheeseen, jossa sitten pyritään niinku aika fokusoidummin katsomaan tiettyjä teemoja, tuottamaan hyvin niinku bisnesrelevanttia näkemystä siitä niinku muutoksesta ja tulevaisuudesta ja ennen kaikkea niinku näkemystä siihen, että mitä yritysten ja organisaatioiden pitäisi tässä muutoksessa meidän näkemyksen mukaan tehdä. Ja se tietysti liittyy siihen, että me ollaan itse nyt muututtu viestintätoimistosta muutostoimistoksi, eli me tehdään laajasti kaikkia strategiasta, muutosjohtamisesta, ennakointiin, brändeihin, viestintään, kriiseihin ja niin edespäin, niin se ikään kuin se muutoksen ymmärtäminen on tosi tärkeää meidän asiakkaille, ja me uskotaan, että tämä on hyödyllistä noin niin kuin ylipäätään. Tässä siis jotenkin vahvasti rakennetaan jo tehdyn työn päälle, otetaan jotenkin loikkaa tähän nykyaikaan, vai miten se sen kiteyttäisit? No joo, just näin, ja me tehdään täällä Ellunkanoilla, meillä on tämmöinen Mitä tapahtuu huomenna -tehdas, missä me tätä työtä tehdään, ja tässä on paljon meidän omat ihmiset, meidän konsultit mukana, jotka on laajasti itse asiassa hyvinkin siellä niin kuin meidän asiakkaiden kautta niin kuin mukana näkemässä ja elämässä ja hengittämässä sitä muutosta, minkä he niin kuin näkevät, ja yhdistetään sitä niin kuin tutkittuun tietoon, tehdään kyselytutkimuksia, tehdään tällaista tulevaisuusraportteja, rakennetaan niiden päälle. Eli ikään kuin hyödynnetään sitä kaikkea osaamista, mitä siellä meidän ympäri organisaatiota on, ja tiivistetään sitä sellaiseen muotoon, että sitä on helppo käydä meidän sivuilta hakemassa ja katsomassa. Eli nämä on kaikille avoimia ja ladattavia. www.ellunkanat.fi/tehdas osoitteesta voi käydä katsomassa, mitä kaikkea on jo tehty. Ja siellä sitten myös esimerkiksi tämän päivän raportti on nähtävissä, mistä kohta puhutaan. Hei, mitäs teemoja tai ilmiöitä tai asioita teillä tai siis meillä on tässä möyhyttävänä, mitä sieltä on tuloillaan? No tänään puhutaan tosiaan työstä sen tulevaisuudesta, mutta tämän vuoden aikana tullaan puhumaan muun muassa ruoan tulevaisuudesta, mihin sit liittyy paljon niin kuin logistiikan, digitalisoitumisen, ylipäätään kestävyyden, kuluttamisen teemoja. Tullaan puhumaan politiikan tulevaisuudesta, ja tietysti vähän liittyy ehkä noihin tuleviin eduskuntavaaleihin, jotka sitten jo tuolla häämöttää. Puhutaan kriisien tulevaisuudesta, riskien tulevaisuudesta, ja sitten tullaan puhumaan esimerkiksi tilojen tulevaisuudesta, mikä liittyy kaupunkeihin, toimistoihin ja ylipäätään digitaaliseen, virtuaaliseen tilaan ja niin edespäin. Eli paljon monenlaista, mä uskon, että hyvin paljon sellaista, mistä jokainen voi napata omasta kulmastaan kiinni.
säkin olet tehnyt tulevaisuustyötä jo pitkään. Sulla on kuitenkin, ajattelet sä, että tällaiselle on nyt jotenkin nälkää tai tilaa uudenlaiselle tekemiselle, tai miten sä tän näet? No mä jotenkin ajattelen, että Suomessa on kyllä paikka semmoiselle niin kuin nimenomaan ehkä semmoista niin kuin yritysten näkökulmasta tätä muutosta tarkastelevalle niin kuin tulevaisuusajattelulle. Suomessa tehdään tosi erinomaista duunia ennakoinnin parissa. Meillä on ihan älyttömän hyviä toimijoita sekä yksityisellä että julkisella puolella, jotka tekee tätä myös järjestöissä. Mutta mä jotenkin ehkä ajattelen, että meillä on vielä sit se niinku näkemys, mitä me tuodaan. Että sitten me tarjoillaan sitä, että meidän nähdäksemme tässä muutoksessa kannattaisi toimia näin. Eli me sitten ollaan ihan rohkeasti sitten vielä hypätään sen tulevaisuustiedon jälkeen sit siihen, että mihin me uskotaan. Aivan. Ja siis koska me kuitenkin vähän halutaan mainostaa, niin sano vielä, että mistä niitä tulee. Siis niitä löytää nyt niitä meidän raportteja. Eli www.ellunkanat.fi/tehdas. Aivan mahtavaa. Hei, tässä siis tulevaisuus, vähän semmoinen sneak peek tulevaisuuteen, eli mitä kaikkea on tulossa, mutta tänään ollaan tosissaan ennen kaikkea sen äärellä, mitä tapahtuu huomenna työlle, minä sen sanon, että mitä tapahtuu huomenna tulevaisuudelle, mutta sehän meitä vasta kiinnostaisikin. Tosissaan mahtava kattaus tulossa ja lähdetään siirtymään kohti meidän vierasporukkaa. Muista käydä siellä striimissä tai siellä Twitterissä keskustelemassa. Mutta mitä sille työlle siis huomenna tapahtuu? Katsotaas. Keskustelua työn murroksesta on viime aikoina eniten luonehtinut puhe teknologiasta työtä eniten muuttavana voimana. Käytännössä me ollaan keskitytty puhumaan työn katoamisesta, digitalisaatiosta ja automaatiosta. Me kuitenkin väitämme, että suurin disruptio työlle ei juuri nyt ole teknologia, vaan ihmiset. Työikäisen väestön väheneminen yhdistettynä pandemian aiheuttamaan pohdintaan työn merkityksestä haastaa nyt niin työtä kuin yrityksiä. Työntekijöitä on vähemmän tarjolla kuin mitä yritykset tarvitsevat, eikä teknologia pysty ratkaisemaan tätä vajetta vielä. Kysyntä ylittää tarjonnan sekä korkean osaamisen että matalan osaamisen tehtävissä. Yritysten suurin pääoma on nimittäin edelleen ihmiset. Ja ihmisten saaminen mukaan vaatii yrityksiltä nyt ja tulevaisuudessa aivan uudenlaisia ponnistuksia. Jokainen, joka haluaa tehdä menestyvää liiketoimintaa, joutuu miettimään kaiken uudestaan. Jokainen, joka juuri nyt tekee työelämäpäätöksiään arvojensa ja elämänsä perusteella, on mielestämme työn suuren murroksen aktivisti. Jos on ennen on voitu ajatella, että kun joku lähtee, joku toinen tulee tilalle, näin ei enää välttämättä ole. Nyt jokaisen johtajan ja HR-henkilön kannattaa analysoida tarkkaan, mitä työntekijät työltä ja ennen kaikkea elämältään haluavat. Kun asiantuntijatyöt tuli kotiin, mökille tai ylipäänsä irtautui seinistä, kyse ei ole enää siitä, mitä haluamme työltä, vaan mitä haluamme elämältä. Ilmeisin peruste työnteolle on tietenkin siitä maksettava reilu palkka, mutta sen rinnalle on noussut uusia perusteita, joita tekijät miettivät päättäessään, mihin haluavat sitoutua ja käyttää aikaansa. Tämän päivän kovia sitouttamisen välineitä ovatkin hyvinvointi, vapaus, joustavuus, merkitys, luottamus sekä arvot. Olennaiseksi tulee erityisesti muutos siihen, miten yrityksiä ja organisaatioita johdetaan, millaista työnteon arki on ja mitä yritysten tulee viestiä ollakseen entistä houkuttelevampia. Onko yrityksissä tarpeeksi sellaisia johtajia ja sellaisia yrityskulttuureita, joiden vuoksi parhaat ja halutuimmat osaajat hakeutuisivat heille töihin? Perinteisestä arvonluonnista siirrytään arvonvaihtoon. Työntekijä vaihtaa aikaansa ja ajatteluaan mihin? Palkkaan, mutta yhä enemmän myös kasvaneeseen osaamiseen, hyvään johtamiseen, mielekkääseen työympäristöön ja ylipäänsä kaikkeen siihen, mikä on linjassa oman elämän ison kuvan kanssa. Maapallon ekologisen kantokyvyn rajat saa ihmiset pohtimaan, mikä jälki juuri minun työstäni jää jälkeen. Yritysten pitää pystyä parempaan. Yritysten pitää pystyä olemaan historian oikealla puolella. Yritysten pitää olla rakentamassa parempaa tulevaisuutta. Yritysten pitää olla osa ongelman ratkaisua, ei osa ongelmaa. Simppelissä maailmassa osaaminen ja menestys keskittyivät samankaltaisille, saman koulutustaustan ja samankaltaisen elämänpolun käyneille. Nyt on vaikea kuvitella, miksi kenenkään kannattaisi rajata omaa katsontokantaansa vain tiettyihin
itseään muistettavia ryhmiä. Kun lisäksi sijainnista tulee yhä merkityksettömämpää, on oikeastaan fiksua suunnata katse laajempaan ja moninaiseen joukkoon ihmisiä ja samalla pyrkiä torjumaan sellaisia rakenteita, jotka estää moninaisuuden toteutumista firmoissa ja tiimissä. Ja jos asiat eivät ole hyvin yrityksissä, niin se kyllä näkyy ja kuuluu. Sillä Puskaradio tänä päivänä on digitaalinen, sosiaalinen ja nopea. Yritykset ovat yhä läpinäkyvämpiä nopean kommunikaation ajassa. Työnantajan mielikuva on hidas rakentaa, mutta helppo tuhota. Haaste on heitetty. Tarjoamme sinulle nyt 5 vinkkiä siitä, miten pääset mukaan työn murrokseen sekä työntekijäaktivismin maailmaan. Eli täältä näyttivät Ellunkanojen ajatukset siitä, mitä työn murroksessa on tapahtumassa. Toivotetaan tervetulleeksi kanssamme tänä aamuna tästä aiheesta keskustelemaan meidän vieraat. Eli meillä on Labore-tutkimuslaitoksen johtaja Mika Maliranta, tervetuloa. Hyvää huomenta. Meillä on työn ratkaisuja tarjoavan Baronan toimitusjohtaja Lassi Määttä, tervetuloa. Kiitos. Ja sitten meillä on Ellunkanojen toimitusjohtaja Taru Tujunen, tervetuloa. Kiitos. Mika Sutinen, joka oli meillä ohjelmassa, on valitettavasti viime hetkellä estynyt tulemasta, mutta lähettää kaikille kovasti terveisiä. Te katsotte kaikki työn murrosta jonkinlaiselta aitiopaikalta, mutta mä haluaisin tämmöisen lämmittelykysymyksen muodossa tiedustella, että mikä on ollut suurin työn murros teidän oman työuranne aikana ja miten te olette siitä selvinneet? Mika, ole hyvä. No, kyllä se suurin murros tapahtui siellä ihan alkuaikoina. Mä tein tämmöistä soveltavaa taloustiedettä ja tämmöistä empiiristä tutkimusta. Ja mun tutkijaura alkoi siinä 90-luvun puolivälissä. Ja se oli just sitä aikaa, kun taloustiede muuttui siinä mielessä, että meillä alkoi valtavan isoja datoja. Tai ne tuntui silloin valtavan isolta datoilta. Meillä oli 100 000 havaintoa. Se kuulosti ihan pöyristyttävältä määrältä, että kun muutama vuotta aikaisemmin oli käsitelty 10 tai 20 vuoden mittaisia aikaisemmin, meillä oli 20 havaintoa. Ja se oli aikamoinen mullistus kyllä, mutta sen jälkeen on kyllä nämä mullistukset ollut niin kuin mittaluokalta aika paljon pienempiä. Joo, kiinnostavaa. Siellä on ollut big data jo niin kuin kauan, you go way back. No, silloin kutsuttiin big dataksi 130 000 havaintoa. Nyt puhutaan siis sadoista miljoonista havainnoista. Aivan, aivan. Mites Lassi? No mä oon varmaan vähän tylsä, kun miettii, että minkälaisia murroksia. Mutta sitten kun rupeaa vähän enemmän miettimään, että mitä on tapahtunut matkan varrella, niin varmasti paljon. Ja ehkä sinne uran alkuvaiheeseen niin liittyy semmoinen isompi alanvaihdos, että kuvitteli, että luo sotilasuran ja on julkisella puolella töissä ja pitkä valtion leipä ja turvallinenkin, mutta sitten perusopintojen jälkeen niin hyppäsi yksityisen puolelle, niin sillä ehkä tapahtui siinä nuorena työelämään siirtyvänä ihmisenä niin iso muutos. Mutta sitten viime aikojen ehkä 4 vuotta taaksepäin semmoinen isompi ehkä henkinen muutos tuossa, niin kuin mistä paljon tänäkin päivänä puhutaan, niin omassa ajattelussa ja arvomaailmassa ehkä sillä tavalla tapahtui, että tuli ajatelleeksi, että miksi tätä työtä tehdään ja sitten sen jälkeen ajatellut, että pitää tehdä sitä, mikä itselle tuntuu hyvältä. Ja 4 vuotta touhusin vähän muuta ja nyt sitten sai palata taas mielekkäiden työtehtävien pariin tänne arkeen. Sä oot aika hyvä esimerkki siis ihmisestä, joka miettii työtä vähän niin kuin omia arvoja ja elämän perusteella. Varmasti paljon näin. Joo. No mites Taru? No kun mä pohdin tätä kysymystä, niin mä löysin niin kuin omalta työuraltani 2 sellaista kohtaa, josta voi ehkä sanoa, että tapahtui joku murros, josta ensimmäinen menee mullakin sinne työuran alkupuolelle. Mullahan oli siis tosi iso missio, kun mä lähdin opiskelemaan. Mä olin siis vakuuttunut, että musta tulee erityisopettaja ja erityisluokanopettaja. Mä halusin opettajaksi. Ja mä olin täysin vakuuttunut siitä, että näin tapahtuu. Ja sitten mä itse asiassa löysin itseni ihan muista hommista. Eli mä itse asiassa löysin sitten loppuviimeksi itseni politiikan parista, eli jotenkin se merkityksellisyys pulpahtikin sinne niin kuin opiskeluaikana itse asiassa sinne niin kuin elämään ihan niin kuin muuta kautta. Ja sitten mä teinkin 15 vuotta hommia politiikan parissa ja koin olevan ne tosi tärkeitä asioita äärellä kaiken kaikkiaan. Mutta sitten ehkä se seuraava
semmoinen murroskohta on sitten siinä kohtaa, kun mä jätin sen politiikan. Mutta ehkä vähän erilaisesta näkökulmasta. Että mulla oli siis selvää se, että mä haluan tehdä muutakin. Ja tajusin sitten itse asiassa silloin nelikymppisenä, että se tarkoittaa, että mun täytyy varmaan opiskella itselleni siis tavallaan uusi ammatti jälleen kerran. Ja mä olin ollut tietysti paljon tekemisissä johtamisen kanssa ja ollut paljon tekemisissä yhteiskunnallisten asioiden kanssa ja viestinnänkin kanssa. Mutta sitten hyppääminen tänne Ellun kanoihin tarkoitti siis sitä, että mun piti itse asiassa vaihtaa niinku tavallaan toimialaa kokonaan. Ja se olikin ihan toinen juttu sitten tehdä sitä tästä näkökulmasta. Ja siinä kohtaa tapahtui taas semmoinen ikään kuin nitkahdus tai muutos, joka on ollut siis tosi hyväksi niinku henkilökohtaisen jotenkin oppimisen ja kasvun näkökulmasta. Ja on antanut ihan erilaisen perspektiivin maailmaan. Että muutos on kyllä hyväksi, ei siitä pääse mihinkään. Joo. No me tosiaan väitetään tässä meidän raportissa, että suurin työn murroksen voima ei olekaan tällä hetkellä se teknologia. Me ollaan puhuttu koko aika teknologiasta ja työt katoaa ja teknologia muuttaa kaiken, mutta nyt me väitetään, että yhtäkkiä ihmiset haastaakin yrityksiä johtamista ja työkulttuuria, sitä työnteon tapaa, mitä niin kuin firmoissa odotetaan sitä alustaa, mikä sille työlle luodaan. Niin mitäs ajatuksia tämä meidän väitetteissä herättää? Mä haluan aloittaa Mikasta, koska sä katsot sitä sit taas niin kuin tosi sieltä taloustieteellisen ja työn ja tutkimuksen näkökulmasta. Niin. Joo, mun tutkimusala itse asiassa liittyy teknologiseen kehitykseen ja sen kytkökseen, tuottavuuden kasvuun ja sitä kautta niin kuin reaalitulojen kasvu ja itse asiassa talouskasvuun. Oikeastaan kaikkia sellaisia asioita, mitkä kuitenkin luo edellytyksiä ihmisille toteuttaa niitä asioita, jotka kokee elämässään tärkeäksi. Se on niin kuin tutkitusti vielä talouskasvun ja elämän tyytyväisyyden välillä on positiivinen yhteys. Pakko niin kuin sanoa, että se on tähdellisten asioiden alla. Että siitä on tehty hyvää tutkimusta ja viime saakka. Eli tämä teknologinen kehitys on niin kuin se keskeinen osa, mutta sen rajuin aika on ohi. Se oli vuodet 1995-2005, jos joku periodi. Se näkyy, se oli se periodi, milloin Yhdysvalloissa tuottavuuden kasvutrendi kiihtyi siitä aikaisemmista vuosikymmenistä. Ja sitten se itse asiassa hidastui tuossa 2005 paikkeilla. Sitä tuottavuustutkijat on nyt pähkäillyt kohta 20 vuoden ajan. Itse asiassa niillä meni 10 vuotta sen huomaamiseen, se on hidastunut. Ja sitä on niin kuin ihmetelty, että miksi se nyt on hidastunut. Mutta kun oikeastaan miettii pikkasen sitä työn tekemistä, niin siinä ei ole mitään ihmeellistä. Jos miettii, mitä sen 10 vuoden aikana tapahtui keskivertotyöntekijän näkökulmasta. Sen 10 vuoden aikana melkein kaikille tuli käyttöön sähköposti, internet ja älypuhelin. Jos voi miettiä, että yksikin näistä otettaisiin pois, niin aika monen meidän työ muuttuisi tosi paljon hankalammaksi. Ja voi miettiä, mitä työvälineitä vuoden 2005 jälkeen on tullut sellaisia, joista ei voisi luopua. Ja ei niitä niin kuin ole. Dropbox on siis tämä tapa, että pystyy niin kuin samaan aikaan tekemään töitä, niin se on ihan kiva. Mutta siitäkin mä luopuisin ennemmin kuin sähköpostista tai internetistä. Mitäs Lassi, mitä ajatuksia herättää ihmiset on työn suuri murrosvoima? Kyllä se on, niin kuin, jos oikein niin kuin keskeltä ajattelee, niin ihan aivan täysin totta, että siitä on vaikea olla eri mieltä eikä tarvitse olla eri mieltä. Näin se on. Tuossa tuli mielenkiintoista Mikalla oikeastaan edellisessä ja en ole tuolta näkökulmalta ajatellut, että ehkä juuri näin on, että jos noista yhden jättäisi pois, toki niin kuin on tullut muunlaisia työvälineitä välille. Et ajattelen niin, että vaikka se varmasti se kehitystahti niin kuin tuottavuuden näkökulmasta on hidastunut, niin se teknologia myöskään ei ole tietenkään merkityksellä, mutta tästä paljon puhutaan ja paljon puhutaan meillä organisaatiossa sisäisesti ja ylipäätään yhteiskunnassa, että se ihminen ehkä menee juuri nyt niin kuin edelle ja ehkä tietyllä tavalla niin kuin paluuta vanhaan ja historia, silleen mä näen sen, että jos ajatellaan ihan sitä aikaa, että miten tämä koko murros niin kuin jostain 1900-luvun alusta on lähtenyt menemään, niin aina on ollut joku murrostekijä, mutta tietyllä tavalla niin kuin ihan siellä alussa jo on puhuttu siitä ja on löydetty sille työlle merkitys ja nyt tietyssä mielessä palataan ikään kuin siihen aikaan, että mikä on arvokasta ja miksi sitä ylipäätään tehdään. Halutaan ymmärtää se. Kyllä ihminen on keskiössä ja tietysti se on itsellä oman liiketoiminnan näkökulmasta niin kuin helppo sanoa, että näin on, mutta kyllä se on kaikille muillekin. Joo, me tosiaan puhutaan tässä raportissa siitä, että nämä megatrendit ja muutoksen ajurit, eli pandemian tuoma tämä työn uudelleen ajattelu ja sitten toisaalta se väestön ikääntyminen, työvoiman väheneminen, mikä tietysti Suomessa on tosi niin kuin iso megatrendi, niin nämä asiat työntää sitä työelämää siihen suuntaan, että se vastakkainasettelu työnantaja ja työntekijän väliltä murtuu ja valttikortit ikään kuin siirtyy työntekijälle.
Me puhutaan tässä raportissa työntekijäaktivismista. Taru, avaisitko sä vähän tätä näkökulmaa? No mä ajattelen, että se iso muutos jotenkin se, että onhan meillä perinteisesti ollut niin kuin tämmöinen työelämän vastakkainasettelu ollut ainakin 100 vuotta niin kuin voimissaan ja on edelleenkin sitä. Musta on turha niin kuin ajatella niin, että tämä olisi niin kuin joko tai tai, niin kuin, vaan tämä on jotenkin niin kuin sekä että tilanne, missä tällä hetkellä ollaan. Mutta mä ajattelen jollain tavalla, että työntekijäaktivismi versus esimerkiksi sellainen niin kuin perinteinen, jos me mietitään vaikka palkansaajatoimintaa ja muuta, niin ero on sillä, että palkansaajatoiminta on ikään kuin rakenteellista jotenkin niin kuin työelämään kuuluvaa tavallaan niin kuin toimintaa. Ja työntekijäaktivismi on eri asia, koska se liittyy niin kuin yksilöihin ja jotenkin niihin ihmisten henkilökohtaisiin valintoihin. Et se ei ole niin kuin tavallaan systeemisellä tasolla toimiva ilmiö, vaan se on ikään kuin minä tässä pohdin, mikä minulle on tärkeää tai mikä minulle on merkityksellistä tai arvokasta. Ja sitten meitä sattumoisin on tosi monta, jotka tavallaan tässä ajassa tekee sitä yhdessä. Ja se tuottaa sellaista liikehdintää, joka sitten saa niin kuin, tai joka pitäisi johtaa ainakin siihen, että yrityksissä mietittäisiin eri tavalla sitä, että mikä on tavallaan se tapa, jolla me tuotetaan merkityksellisyyttä tai arvoa sille työntekijälle eri lailla kuin aikaisemmin. Koska sitten on myös niin, että jos me siellä vanhassa maailmassa voitiin ajatella, että kun yksi työntekijä lähtee, niin sitten toinen tulee tilalle, niin se ei kategorisesti ei olekaan ehkä niin helppoa tilanteessa, jossa sitten sitä työvoimaa erityisesti tässä Suomen kontekstissa on vähemmän kuin aikaisemmin. Jolloin siinä on niin kuin kysymys tavallaan siitä, että se on ehkä enemmän semmoinen tavallaan niin kuin internet-ajan niin kuin joukkovoimatyyppinen ajattelu tässä työntekijäaktivismissa, kuin ehkä se semmoinen niin kuin perinteinen tavallaan palkansaajat versus niin kuin työnantajat, systeeminen taso niin kuin vastakkainasettelu, mistä usein puhutaan ja joka ei ole mikään ihan uusi ilmiö, vaan itse asiassa aika vanhakin ilmiö. Aivan. Niin mitä ajatuksia tämä teissä herättää? Työmarkkinoiden oma tutkimusala ja sen takia kiinnostava tämä laaja kysymys työntekijä- ja työnantajapuolen ikään kuin neuvotteluasema. Ja siinä on tietysti aina ollut se keskeinen osa sitä kakunjakoharrastusta, että työnantaja on tietysti keskimäärin aika paljon suurempi osapuoli näissä neuvotteluissa. Ja sen takia kaikkia maailmassa jätiajat työntekijät ovat järjestäytyneet. Tässä on minusta tosi paljon kiinnostavaa tutkimusta. Siinä on sellaisia erilaisia koeasetelmia syntynyt, että se on, niin miten siellä yritystasolla tai ihan itse asiassa toimipaikkatasolla tapahtuu tämä neuvottelu, niin sillä on valtava vaikutus siihen tuottavuuteen. On paljon esimerkkiä, että silloin kun tämä neuvotteluasema siellä paikallisella tasolla tapahtuu sillä tavalla, nyt käytän sanaa fiksusti, niin siellä sitten päästään yhä useammin sellaisiin win-win-tilanteisiin. Eli se kakku kasvaa. Ja silloin, kun se kakku kasvaa, niin se jakaminenkin on helppoa, mutta se on mutkikas asia ja se vaatii organisointia, se vaatii institutionaalisia asetelmia. Siitä myöskin tutkimus näyttää, että se ei ole ihan automaattista, että se vaatii semmoisen luottamuksen rakentumisen, siis se, että ei heti seuraavassa pelissä vedetä välistä, vaan että se nähdään tämmöisenä pitkäaikavälin peliasetelmana, jolloin kellään osapuolella ei ole semmoista intressiä vetää niin kuin pikavoittoja. Ja se on minusta niin äryttömän tärkeä kysymys, että miten sellaisia asetelmia Suomessa saataisiin vielä enemmän kuin niitä nyt on. Mä viittaan mun norjalaisilla aineistolla on tehty itse asiassa useampikin tutkimus ja siellä on niin löytynyt sellainen koeasetelma, että joissakin firmoissa on paikallinen sopiminen, tullut sillä, se ikään kuin työntekijäpuoli on tullut sillä tavalla vahvaan asemaan, että se on ymmärtänyt, että sen yrityksen etu on myöskin heidän oma etu. Ja silloin ollaan päästy näitä win-win-tilanteisiin. Ja sitten oikeastaan toinen kysymys, joka niin kuin tähän suomalaiseen kontekstiin ja tietysti se muuallakin on se, että tämä työvoimapula, kyllä niin kuin sen positiivinen etu on se, että yritykset joutuvat entistä kilpailemaan sieltä työntekijöistä, niin joutuu entistä enemmän miettimään, että miten ne työehdot niin kuin järjestetään fiksusti. Saanko me jatkaa tuohon siis sen verran, että sehän on siis juuri näin, niin kuin Mika tuossa toteaa, ja me puhutaan tavallaan niin kuin luottamuksen synnyttämisestä niin kuin työpaikoilla, mutta se on ehkä just se, mitä mä yritän sanoa, että tämä systeeminen taso, tämä ikään kuin rakenteellinen taso, jossa neuvotellaan tietyllä tapaa, niin kuin työntekijät ja työnantajat neuvottelee keskenään, niin se on tietysti niin kuin olemassa oleva järjestelmä, ja kaikki toivoo, että se kehittyy ja menee eteenpäin. Mutta sitten kun me puhutaan niin kuin tavallaan työntekijäaktivista, me puhutaan ikään kuin siitä, että mitä se merkityksellisyyden tuleminen sinne työpaikoille tarkoittaa
yksilöiden näkökulmasta, niin se on niin kuin vähän toinen kysymys. Ja se ei liity niin kuin suoranaisesti tietyllä tapaa tähän meidän niin kuin neuvottelumekanismiin tai siihen, että me yritetään saada aikaiseksi jotenkin niin kuin yhteisiä pelisääntöjä, joka sinänsä se on niin kuin tärkeää ja olemassa olevaa toimintaa, vaan niin kuin kysymys on ikään kuin siitä, että ihmiset itse arvottaa sitä niin kuin omaa tavallaan elämässä olevaa niin kuin arvoa ja miettii, että mihin ne vaihtaa sitä suhteessa niin kuin työnantajaan, kun ne miettii sitten, että joka päivä mä teen, niin kuin käytän aikaa tälle työnantajalle ja mä saan siitä palkkaa. Onko se jo palkka yksi elementti, mutta mikä muu on tavallaan se arvo, mitä mä siitä saan? Ja se on musta niin kuin ihan snadisti toinen asia kuin tietyllä tapaa tämä niin kuin työmarkkinaneuvotteluihin liittyvä niin kuin kysymys. Lassi ja sitten Mika. Joo, mä allekirjoitan, että se on snadisti eri asia, mutta tuo on mielenkiintoinen lanseeraus, että työntekijäaktivismi tässä mielessä. Mutta sehän näkyy meillä arjessa ihan joka päivä jo, ja se näkyy yksilötasolla, mutta itse näen sen niin myös, että tietyllä tavalla kun tästä mennään eteenpäin, tällä hetkellä meidän pitää ottaa huomioon jo niin kuin tosi vahvasti yksilö, mutta meitä haastetaan sillä, että kuinka me johdetaan niin kuin myös yhteisesti. Samaan aikaan pitää ottaa se yksilö huomioon, mutta siellä on isot joukot, mitä pitää johtaa. Ja näen sen niin, että se potentiaalisesti kyllä siirtyy siihen, niin kuin, ja on tänä päivänä jo siirtynyt siihen, että se ei pelkästään se yksilö, vaan sitten on niin kuin yhteisö. Silloin puhutaan varmaan perinteisellä tavalla kulttuurista ja arvoista, että mikä yhdistää heitä. Mutta että me haastetaan siitä, että kun on vielä erilaisia työntekijäryhmiä, niin kuinka ne kaikki kohdataan. Mutta mä näen myös sitten polun tietyllä tavalla, mitä julkisessa keskustelussa tämä systeeminen, ja yhteinen työmarkkinapolitiikka ja miten se on muuttumassa myös, että nämä tietyissä mielessä lähentyy. Ja ne tulee sinne yrityksen sisälle ja paikallinen sopiminen muun muassa mun mielestä on juuri tätä. Ja se polku on niin kuin tosi mielenkiintoista nähdä, että millä tavalla nämä kaksi tietyllä tavalla voi yhdistyä tulevaisuudessa. Siinä on ihan hyvä mielenkiintoinen track seurattavana meille kaikille. Mika? Mä vaan kuvasin, että tietysti se puitteet vaikuttaa siihen, miten nämä itse asiassa toimii. Siitä on niin paljon näyttöä, että se instituutiota ei voi koskaan sivuttaa. Mutta niin taloustieteellisessä tutkimuksessa on niin, ajat niin ajateltu, että palkan määräytymisessä on kyse aina laajemmista asioista. Se palkka on niin yksi elementti, mutta toki työntekijät aina miettii sitten muita arvoja, niin kuin sanotaan. Ja sitten kun se on niin, että mitä vauraammaksi ihmiset tulee, niin se rahan rajahyöty laskee. Jolloin se on niin kuin aivan niin kuin talousteoriankin mukaan on ihan järkeen käyvää, että itse asiassa yhä enemmän sitten korostuu sitten nämä muut työyhteisöön liittyvät tai seikat tai se, että kuinka työntekijä kukin pystyy niin kuin toteuttamaan niitä asioita elämässään. Tämä nyt kun puhuttiin näistä oman elämän niitä murrosvaiheista, niin nyt tuore oli elokuussa, kun ekaa kertaa elässä, niin tämmöistä isompaa organisaatiota sain johdettavaksi ja itse asiassa tämä työntekijöiden palkkaaminen ja työehdoista huolehtiminen ja työhyvinvoinnista huolehtiminen on niin kuin ihan keskeinen vastuutehtävä. Ja niin kuin, nyt kun mietin niin kuin taloustieteilijöiden, haluan houkutella parhaita työntekijöitä. Mä tiedän, että palkka on yksi elementti, mutta tutkijat on sillä tavalla eriskummallisia ihmisiä, että tykkää ihan älyttömästi tutkimuksesta. Mm. Että jos mä myöskin tiedän, että jos mä pystyn jollain tavalla osoittamaan niin kuin tutkijoille, että tämä on hyvä paikka tehdä tutkimusta, niin mä saan niitä päteviä tutkijoita pikkaisen helpommin kuin mä saisin, jos on sellainen käsitys, että meidän tutkimus... Tämä on fantastinen esimerkki, koska mä luulen, että se ei ole vaan niin kuin tutkijoihin enää liittyvä asia, vaan itse asiassa mä luulen, että toi on just se, että ehkä se korostuu asiantuntijatyössä erityisesti, mutta että ihmiset niin kuin haluaa tehdä töitä toisten ihmisten kanssa, jotka ne kokee, että on superfiksuja, josta ne oppii ammatillisesti, koska ne suhtautuu intohimoisesti siihen omaan työhön. On se sitten tutkimuksen tekemistä tai mitä tahansa muutakin. Ja nämä on mun mielestä just niitä sellaisia asioita, joissa meidän pitää hoksata hirmu tarkasti se, että okei, jos me halutaan saada ne parhaat työntekijät, markkinoissa, jossa jo työntekijöiden määrä itse asiassa laskee, niin miten mä tunnistan niitä asioita, jolla mä saan siis houkuteltua sitten ne tekijät meille. Onko mun työnantaja mielikuva hyvä, onko meidän johtaminen kunnossa, onko meidän kulttuuri kunnossa, onko meillä niin kuin tavallaan tarjota se yhteisö, mikä sitten on niin vetovoimainen, että se tuo mukanaan sitten niitä parhaita tekijöitä. Joo, me tässä raportissa itse asiassa ollaan törmäkkästi lanseerattu tämmöinen termi kuin vaihtoarvo. Eli viitataan siihen, että sen palkan rinnalla ihmiset haluaa sitä mielekkyyttä sille työntekemiselle, mahdollisuutta tehdä sitä hyvin, niin kuin, mahdollisuutta hyvään johtamiseen, oppimiseen, just näitä asioita.
Me tehtiin Kantarin kanssa tutkimus tästä aiheesta ja me kysyttiin, että mikä ihmisiä sitten houkuttaisi. Ja palkkahan oli totta kai se ensimmäinen, että se, ei ole niin kuin, että se otetaan ihan itsestäänselvyytenä. Mutta sen lisäksi niin iso osa ihmisistä sanoi, että haluaa tehdä työtä omilla ehdoilla, haluaa oppia uutta, haluaa ajatella elämän mielekästä kokonaisuutta, haluaa vapautta, parempaa johtamista, työpaikan ja arvomaailman parempaa yhteensopimista ja hyvää työilmapiiriä. Onko te nähdäksenne, onko tällä hetkellä yritykset ja organisaatiot vastannut tähän haasteeseen? Mitä sanoo Lassi? Joo, kyllä, niin kuin, kyllä varmasti nähdään, että on vastattu. Se, että ollaanko riittävästi vielä vastattu, niin ehkä ollaan siinä alkumetreillä siinä polulla. Mutta nämä on mielenkiintoisia tutkimustuloksia ja ei pelkästään Suomessa, vaan niin kuin ihan maailmanlaajuisesti ihan ne tulokset on aivan niin kuin samansuuntaisia vähintäänkin. Ja kyllä se niin, kuin niin on, että siihen rinnalle on tullut nimenomaan voimakkaasti nämä, tietyllä tavalla palkka on itsestäänselvyys, pitää saada niin kuin työstä se korvaus, mitä siitä kuuluu saada, mutta että sinne rinnalle tulee, niin kuin, ja kumpi on sitten voimakkaampi, nämä muut asiat, eli se työn merkityksellisyys, se sisältö, johtaminen, esimiestyö, kaikki tämän tyyppiset, mitkä on ollut tärkeitä tähänkin asti, mutta kyllä se on nähtävissä, että ne on niin kuin nostaa päätään. Työhyvinvointi semmoisena, että se on niin kuin hyviä esimerkkejä, että kaikki yritykset tänä päivänä niin kuin ajattelee niin, että panostetaan työhyvinvointiin, mutta että riittääkö se, että meillä nyt on sitten joku työhyvinvointiohjelma tai etukortti, käykää kuntosalilla. Tänä päivänä odotetaan todella paljon enemmän. Näin se vaan on. Sulla oli Taru tähän joku. Niin mä ajattelen jotenkin niin, että se on just näin, niin kuin Lassi sanoi, että onhan tämä ollut niin kuin firmoissa esillä jo pitkään. Mutta miksi me puhutaan siitä just nyt, niin mä ajattelen jotenkin niin, että tosi monet muutokset, joita meillä tapahtuu yhteiskunnassa tai tapahtuu maailmassa, on itse asiassa niin kuin harvoin sellaisia, että se alkaa juuri nyt. Vaan se on ollut niin kuin kehkeytymässä pitkän aikaa ja sitten se kysymys kuuluu, että mikä on ikään kuin se impulssi, joka saa siitä, tekee siitä relevantin just tässä hetkessä. Ja mä ajattelen, että me ollaan nyt niin kuin sellaisessa hetkessä, jossa tämä muutos ikään kuin tulee näkyväksi eri tavalla kuin koskaan aikaisemmin. Se vaatimus tulee näkyväksi eri tavalla kuin koskaan aikaisemmin. Ja se johtuu jotenkin siitä, että me ollaan tultu tavallaan siinä teknologisessa murroksessa tiettyyn pisteeseen. Sitten meille tuli korona, joka niin kuin tavallaan muutti ihan niin kuin väistämättä meidän tapaa tehdä työtä. Ja ikään kuin pisti ehkä monet miettimään sen, että mikä se merkityksellisyys on suhteessa tästä eteenpäin. Jolloin niin kuin tavallaan monta ikään kuin megatrendiä kohtasi toisensa, niin puuf, sitten tämä keskustelu muuttui. Keskustelu, joka on sinänsä ollut olemassa, muutos, joka sinänsä on siis nähty, eikä ole yrityksissäkään mikään yllätys, niin nyt tässä ajassa se muuttuu relevantiksi. Ja tämä on ehkä se havainto, mikä tästä keskustelusta pitää niin kuin tehdä, että jos joku momentum on, jossa tässä pitää niin kuin tarttua toimeen, niin se momentum on varmaan niin kuin just nyt. No me puhutaan tässä raportissa ja siitä, että työntekijät vaatii yrityksiltä yhä enemmän yhteisen arvomaailman jakamista. Ja se liittyy siihen muuttavaan toimintaympäristöön, eli me ollaan kohtaamassa ihan jättimäinen ekologinen kriisi. Siihen on niin kuin talouden yritysten, ikään kuin sen koko sen taloudellisen toiminnan kentän myös niin kuin vastattava. Senhän täytyy muuttua tosi radikaalisti seuraavan 10 vuoden aikana. Ja moni miettii, että mikä jälki siitä omasta työstä jää, niin onko teidän mielestä yrityksillä mahdollisuuksia olla niitä tahoja, jotka on niin kuin ihmisten kanssa ratkomassa tätä haastetta? Et näettekö te, että tämä on nyt tapahtumassa? Mika? Mä, tietysti kun tämä mun oma kokemus asiantuntijoista tulee tämmöistä vähän erikoislaatuisesta toimialasta tutkijoista, mutta niin kuin sanoit, onhan siinä paljon samaa muiden ammattilaisten kanssa. Ja mä kun aloitin nämä hommat, mä kävin välittömästi kehityskeskustelun kaikkien meidän porukoiden kanssa. Puhuttiin siitä, että mitä meidän laitos, minkälaista tutkimusta me halutaan tehdä. Ja sitten mä myöskin näkyi, kun juttelin niiden kanssa, että niille oli hurjan, mä kysyin, että mitä sä haluaisit tutkia. Ja se selvästi joillakin oli isoja intohimoja siitä, että mitä haluaa tutkia. Ja sitten me keskusteltiin siitä, mitä mä haluan, miten me ajattelen, että mitä meidän työnantaja tekee. Ja sitten käytiin tätä arviointia sitten, että ollaanko me ikään kuin samoilla, onko meidän ajattelu niin kuin isossa kuvassa samansuuntaista. Ja meidän nyt laitokseen on valikoitunut ihmisiä vähän senkin perusteella, että arvomaailmassa ei ole semmoista ihan ääripäitä sillä tavalla edustettuna. Ja se on, mä näen, että se on tutkimus, vaikka tutkimus on silleen tietenkin aivan neutraalia muuta, mutta on se kuitenkin tärkeää, että tavallaan, koska kuitenkin taloustiede on kuitenkin arvojakin kysymä. Talouspoliittisiin suosituksiin aina liittyy niin kuin arvokysymykset. Niin kyllä se tietty vahvuus on, että on semmoinen joku ikään kuin samanlainen arvopohja tutkijoille. Ja se selvästi on tutkijoille myöskin tärkeä asia. Mites Lassi?
Joo, tässä palauttelin mieleen. Mä olin 3 vuotta suunnilleen niin pois aktiivista työelämästä ja palasin viime keväänä. Ja kyllä se, niin kun, vaikka se oli niin lyhyt aika, niin mä vertaisin ehkä sitä hetkeä siihen hetkeen, kun vielä olin, niin sinä aikana kyllä tapahtunut niin kun todella paljon. Nimenomaan tässä, että kuinka ihmiset ajattelee, ja sitten kun alettiin tekemään ehkä uudistumisstrategiatyötä, niin minkälaiset asiat sieltä nousee pintaan, niin kyllä ne on nimenomaan tätä, että halutaan nähdä ja ymmärtää se, että mikä se meidän tekemisen isompi arvo, miksi me tehdään tätä. Ja siellä tulee tämän tyyppiset, niin kuin, mistä tietysti niin paljon puhutaan, mutta että aidosti yksilöt vaatii sitä, että meidän pitää ymmärtää, että miksi me tehdään, ja kun me tehdään jotakin, niin sillä on isompi yhteiskunnallinen merkitys ja tämän tyyppisiä asioita. Ja se oli niin kuin räikeä tai valtava ero siihen niin kuin vain muutaman vuoden takaiseen, että kyllä se niin kuin näkyy ihan todella pienissä ja isommissa asioissa, että halutaan ymmärtää koko yrityksen tarkoitus ja sitten niin kuin sen oman tekemisen tarkoitus. Mä ajattelen niin, että politiikassa on tapahtunut tosi paljon muutoksia silloin, kun mä oon joskus siihen lähtenyt mukaan versus siihen, mitä se tänä päivänä on. Ja ehkä se iso muutos on tapahtunut se, että se politiikan tekeminen itse asiassa ei ole enää mikään niin kuin politiikkatoimialan, tiettykö niin kuin puolueiden ja työmarkkinajärjestöjen jotenkin niin kuin etuoikeus, vaan niin kuin jotenkin politiikka on yhtäkkiä tämän niin kuin kommunikaation murroksen ja teknologisen murroksen myötä tullut niin kuin vähän niin kuin kaikkialle. Ja sitten samaan aikaan me kohdataan niitä isoja yhteiskunnallisia haasteita, puhutaan me sitten vaikka ilmastonmuutoksesta, ja se taas puolestaan johtaa siihen, että se jotenkin niin kuin tulee ihmisten arkeen. Ja kun se tulee ihmisten arkeen, niin ihmiset ikään kuin toivoo, että me löydetään siihen ratkaisuja. Ja se tuo tavallaan sellaista odotusta sitten myöskin yrityksille, että me halutaan, että yrityksillä on olemassa se merkitys ja se, että yritykset on nimenomaan niin kuin osa ongelmanratkaisua, eikä ikään kuin osa sit enää ongelmaa. Et pelkästään se taloudellisen arvon tuottaminen ei yksin riitä, vaan että sä haluat olla niin kuin työntekijänä mukana tekemässä jotain itseäsi suurempaa juttua, jolla on yhteiskunnallinen merkitys. Ja en usko, että tämä on niin kuin asetelma, joka tulee poistumaan. Kiitos. Tätä olisi voinut jatkaa vaikka kuinka pitkään. Mahtavaa, kun pääsitte mukaan. Lopetetaan tämä keskustelu tähän ja siirrytään eteenpäin, miten työelämää käytännössä sitten rakennetaan siellä yrityksissä. Ole hyvä, Ville. Hyvää huomenta minunkin puolestani ja tervetuloa aamustudioon. Mun nimi on Ville Tuominen ja mä työskentelen Ellunkanoissa erityisesti muutosjohtamisen, vastuullisuuden ja brändien parissa. Seuraavaksi meidän seuraan liittyy talousvaikuttaja ja hallitusammattilainen Sanna Suvanto-Harshaw ja Framery Oyn Head of People and Culture Anni Hallila. Heidän kanssaan keskustelemme siitä, miten työtä ja tulevaisuutta rakennetaan aivan konkreettisesti yrityksissä. Ensin otamme yhteyden Tanskaan, josta käsin Sanna Suvanto-Harshaw liittyy seuraamme. Sillä on mittava kokemus monenlaista yrityksistä ja olet tällä hetkellä muun muassa Posti Groupin hallituksen puheenjohtaja ja tässä roolissa tarkasteletkin aitiopaikalta alaa, joka on valtavassa murroksessa ulkoisten muutosvoimien myötä. Miten hyvää työtä ja tulevaisuuden työtä rakennetaan voimakkaasti murroksessa olevassa toimintaympäristössä? Siis Postihan on hieno esimerkki siitä. Meillä on yli 20 000 työntekijää, Suomen toiseksi suurin työnantaja ja 4 eri maassa ainakin sekin muuttuu jatkuvasti, niin siellähän näkee jokaisesta paikasta, mikä se on. Mun mielestä mä ottaisin tästä sanasta muutoksesta riippuen, niin mun mielestä Postilla viimeisen 1,5 vuoden aikana koronan jälkeen on pystyy ottamaan tästä koronamuutosenergiasta hyvä koppi ja käyttämään sitä siihen, että aloitetaan sieltä tärkeimmästä, jos katsotaan hallituksen kannalta. Eli mikä on yrityksen purpose? Minkä takia me ollaan täällä? Ja siihen sitten uusi strategia päälle. Niin tässä näkee, että tämmöisessä muutostilanteessa, joka hyvin helposti nähdään negatiivisesti, niin saadaankin siitä semmoinen energia ja voima. Ja lähdetään siitä tärkeimmästä, minkä takia me olemme täällä, mikä on yrityksen purpose ja mistä lähdetään. Ja siitähän se kaikki lähtee. Et niin kun kaikki sitten, kun tullaan henkilökuntaan ja muuta, niin ne nähdään myös nyt, kun me palkataan henkilökuntaa, niin tämmöisellä selvällä purposella, niin kaikki tietää, että okei, tätä me ollaan tämän Postilla tekemässä. Millaisia ajatuksia sinussa herättää ajatus siitä, että työn murroksen ytimessä ovat nyt ihmiset? Mitä se yrityksiltä vaatii? Mun mielestä on niin totta, ja varsinkin katsotaan nuorempaa sukupolvea, niin mun mielestä on todella tärkeää huomata, että tämmöinen vanhollinen ryhmärakenneajattelu,
niin tämä alle 30-vuotiaat hän ei ollenkaan allekirjoita sitä, vaan ne haluavat niin kuin itselleen tehtyä, siis melkein semmoinen niin kuin focus group tai segmentti yksi ihmisille, mikä on se mulle se, mikä on tärkeintä. Ja tämähän johtaa tämmöiseen, tässä niin kuin ensimmäisiin kymmenien vuosien aikana tämmöiseen aikamoiseen ristiriitaan, jossa tätä rautakanki Suomea on tohdittu normaalisti ja jatketaan näiden rakenteiden kautta ja miten rakenteet tähän niin kuin, siis työmarkkinajärjestöitä ja muita rakenteita. Ja nuoriso ei halua tätä tämmöiseen, yksi tapa sopii kaikille, vaan yritysten on pakko muuttua aikaisemmin, kuin ehkä nämä työelämän rakenteet muuttuu, ja sovitella tätä mun mielestä nimenomaan joustavaa ja itseohjautuvaa ja itse valitsevaa työntekijäpuolta, johon se johtuu. Ja tässä on yrityksellä aikamoinen ongelma, koska rakenteet ja systeemit on vielä monta vuotta siellä vanhassa systeemissä, kun työntekijät tarve on ihan toisenlaista. Ja tässä on työnantajilla hirveä semmoinen, miten mä pysyisin tässä, niin kuin pysyy tässä mukana, että pystyy saamaan ne parhaat työntekijät ja tekee tämän, kun sitten samalla taas myöskin käy näitä työmarkkinakeskusteluja ja näitä raamikeskusteluja. Siinä on aikamoinen balanssi kaikille yrityksille. No, kun ihmiset on siinä murroksen ytimessä, niin miten näet, että eroako ne vaatimukset ja odotukset niin kuin tavallaan ammattiryhmien mukaan? Ja jotenkin, että onko esimerkiksi postinkantajan ja asiakaspalveluammattilaisen ja koodarin ja keskijohdon niin yritykselle asettamat vaatimukset ja odotukset, niin onko ne niin kuin samanlaisia tässä ajassa vai jotenkin ihan eri maailmoista? Aloitetaan siitä, että tähän sellainen yleinen vastaus, joo ja ei. Eli mitä mä tarkoitan sillä, että niin kuin taas tämä ikä näkyy aika paljon tässä. Mutta oletaan tässä, ja tässä mä niin kuin sanoisin yhden asian, että mä olen aikoinaan, niin silloin kun mä opiskelin itse asiassa ihan loppuun, sain semmoisen hienon homman, missä niin koettiin ajaa itsestään niin kuin päättävyyttä, itseohjautuvat tuotantolinjoille. Ja mun professori silloin kertoi, kuinka hänelle yksi työntekijä oli tullut huutamaan ja sanonut, että nyt jumakauta idiootti, pidä se pääs kiinni, mä haluan vaan tehdä työt, enkä ajatella mitään mennä kotiin. Ja tässä meidän pitää muistaa, että ei niinkään, että ihmistä on erilaisia, että jotkut haluaa sitä joustavuutta, on hyviä itseohjautuja, pystyy tekemään kaiken, ja toisille tämä on sitten taas semmoinen tilanne, että mä haluan vaan tehdä sitä töitä ja saa sitten rahat lähteä pois. Ja tämä tulee jatkumaan, ei kaikista tule sellaisia itsevetosia niin kuin aktivisteja. Osasta ryhmästä tulee, osasta ei. Se on osaksi sen mukainen, mitä sä teet, mutta ei kokonaan. Eli kaikissa näissä ryhmissä löytyy eroja. Ja mun mielestä on esimerkiksi jännä nähdä postilla. Mä oon tosi niin kuin impattu siitä, että mä oon nähnyt tosi paljon. Me saadaan todella hyviä esimerkiksi koodareita ja digiosaajia. Ja sitten mä niin kysyin porukkaan, että minkä takia me saadaan näin hyvää porukkaa. Tämähän on hienoa. Tämä on sitten semmoinen jengi, joka on kyllästynyt startup-elämään ja siihen jatkuvaan loppuuko rahat, kiistääkö rahat. Ne haluaa tulla isoon taloon, missä tehdään suurta muutosta ja kohdetaan tehdä tästä asiakaspohjasta juttua. Ja sehän oli upeeta. Mutta tässä kanssa näkyy, että yksi ihminen, joka ehkä 5 vuotta sitten oli tämmöinen startup-tyyppi ja tykkäsi siitä elämästä ja arvosti sitä, väsyy siihen, kun heidän ehkä elämä muuttuu. Ja tämä tarkoittaa myöskin, että me ihmiset muutaan, elämä muuttuu. Eikä ei ole semmoista, että kaikki tulee tämmöiseksi tai kaikki tulee tämän tyyppiseksi. Ja tämä niin kuin varsinkin yritykselle, kuten Posti, millä tämä niin kuin siis ryhmät, jos nyt ajatellaan sillä sanoilla, on hyvin erilainen jostain traditionaalisesta, ei pelkästään postinkantajasta, mutta varastotyöntekijästä, mikä on meille iso homma, ne, jotka on siellä keskos jakelupaikoissa, toisen tyyppinen homma, tai johonkin IT-koodareihin, johtoon, niin kuin itse asiakashommaan. Niin A, se on ryhmittäistä, mutta se on enemmän vielä siellä ryhmien sisällä. Ja tämä taas kompleksitoi. On tosi kompleksia. Paljon helpompaa, jos sulla on vain pienempi yksi ryhmä, yksi tyyppisiä ihmisiä, niin totta kai niitä on ihan toisella tavalla helpompi ohjata ja tehdä niille, kun tässä meidän on tehtävä kaikkea siellä turvatyyppisestä, haluaa vaan tehdä töitä siihen tosi mukaan olevaan aktivistiseen työryhmään. Että tämä vaatii ihan hirveitä niin kuin joustavuutta yritykseltä ja myöskin joustavuutta maalta ja systeemeiltä. Ja tämä on ehkä se suurin työmarkkina, niin kuin sun työpuolinen ongelma, mitä mä näen, että Suomessa ei tämä sana joustavuus ja työ ja työmarkkinat ei ehkä kuulu yhteen lauseeseen vielä. Aivan. Ja toinen aika iso muutos, mikä työnantajia ja yrityksiä kohtaa, on siis se jotenkin niin kuin
läpinäkyvyyden vaatimus, tai itse asiassa ei edes vaatimus, vaan niin kuin läpinäkyvyyden niin kuin todellisuus. Eli kun työ vuotaa erilaisina postauksina sosiaalisen median sitä kautta muihin keskusteluihin, niin itse asiassa niin kuin työnantajan mielikuvahan rakentuu kaikesta siitä, mitä yritys tekee, niin sisäisesti kuin ulkoisesti. Ja jotenkin niin kuin, se on ehkä aika isokin tavallaan semmoinen haaste yrityksille. Minkälaisia ajatuksia sulla tästä ilmiöstä on, miten tota johtamistapojen on muututtava? Ensinnäkin tämähän on hyväksyttävä. Siis mä näen vielä paljon yrityksiä, jotka koittaa taistella tätä vastaan, vaan tämähän on hyväksyttävä. Jos mä annan taas Postilta ison muutoksen tässä, että me oltiin ennen passiivisia ja suunnilleen niin kuin siellä mentiin niin kuin kivien taakse ja apua siellä oli jotain somekirjoittelua. Ja tämä johti siihen, että somessa oleva kirjoittelu oli 80% negatiivista ja 20% positiivista. Nyt me ollaan viimeisen tässä muutoshommassa luettu tekemään sellaista, että me ollaan itse aktiivisesti siellä. Me seurataan sitä jatkuvasti somea, kun sieltä tulee joku, joka sanoo, että hei, mun paketti ei tullut perille. Jos sä seuraat sitä, niin siellä on ihan takuulla melkein puolen tunnin sisällä joku Postin asiakaspalvelusta, joka on kysynyt, hei, oliko sulla ongelma, mitä me voidaan auttaa. Eli otettu siitä somesta niin kuin semmoinen, että meidän pitää olla aktiivisesti siellä itse ja tehdä sitä. Tämä on nyt tehnyt sitten sen, että 80% meidän kommenteista on positiivisia ja 20% negatiivisia somessa. Postilla on hirveä iso matkalaukku ja monta kymmentä vuotta negatiivista, että siinä taistelussa menee pitkä aika. Mutta mun mielestä somestakin niin tässäkin näkee, että sen sijaan, että siellä niin mentiin pakoon ja koettiin ignorata sitä, otetaan tästä niin tämä mukaan ja otetaan tämä osaksi tätä avoimuutta. Ja niin kuin, että kaikki käy ja kommentoi ja kiittelee ja eri paikoissa ja tekee tällaista näin. Se on toiminut todella hyvin ja samoilla se on kyllä toiminut kyllä niin, että se on niin kuin ollut, kun näkee, että siellä on jotkut, jotka tekee sitä jatkuvasti, niin ei tule sellaista, että kaikki hyöppää ja ryppäilee sinne, vaan se on niin kuin tehty asiallisesti ja vastuullisesti, miten se on tehty. Että tässä on huima mahdollisuus, niin kuin mä näen sitä ja siitä pitää vaan ottaa koppia. Mä emme sano, että ihmiset, joilla toimitusjohtajat ja hallituksenkin puheenjohtajat vielä ei ole jollain tasolla aktiivisesti mukana, niin niillä on kyllä aika monen herätys. Niin kuin ne on myöhäisherätteisiä ja olisi hyvä niin kuin lähteä tähän toimintaan mykään. Ei tarvitse olla yliaktiivinen, mutta olla aktiivinen ja myöskin näyttää sitä tukea, kun tarvitaan ja olla mukana ja nähdä, mitä se some-elämä on niille yrityksen omille työntekijöille, joka on tosi tärkeää. Kiitos paljon, Sanna Suvanto-Harsuö. Toivotamme täältä Ellonkadon studiolta nyt tässä vaiheessa mukavaa päivänjatkoa Tanskaan ja kiitos. Kiitos oikein paljon. Ja sitten saammekin tänne studioon paikan päälle kanssamme keskustelemaan Framery Oy:n Head of People and Culture, Anni Hallilan. Tervetuloa. Kiitos. Framery valmistaa äänijärjestettyjä työtiloja ja olette vahvasti globaali edelläkävijä yritys. Miltä sinun korviisi kuulostaa ajatus siitä, että ihmiset on työelämää disruptoiva voima? Mun mielestä on tosi totta jo arjessa tällä hetkellä. Meillä on ihan valtava kilpailu hyvissä työntekijöistä Suomenkin markkinoilla, saati sitten globaaleilla markkinoilla. Ja se tarkoittaa, että ihmisten pitää olla entistä enemmän siellä keskiössä, miten yritykset ajattelee omaa toimintaansa. Me ollaan tehty meidän uutta 5 vuoden strategiaa tämän vuoden syksyllä yhdessä meidän henkilöstön kanssa. Ja sielläkin se keskustelu ei ollut pelkästään sitä, että mitä me tehdään, jotta me voitetaan markkinaa, minkälaisia asioita meidän pitää tehdä, vaan millaisia ihmisiä meillä on oltava, miten me saadaan se innovaatiovoima meidän yritykseen ja toisaalta se kulttuuri, joka tukee sitä tekemistä. Eli jos strategia kertoo sitä, että mitä meidän pitää saada aikaiseksi ja miten me se tehdään, niin kulttuuri kertoo, että millaisella tyylillä me sitä yhdessä tehdään ja saadaan aikaiseksi ja sielläkin keskiössä on se ihminen ja yksilö. Miten te olette ihan niin konkreettisesti lähteneet rakentamaan sitä semmoista niin hyvää työympäristöä? Onko se jotain ihan konkreettisia esimerkkejä? Joo. No ensinnäkin tavallaan mun mielestä lähtee sitä ajattelusta, että ymmärretään, että mitä meidän liiketoiminta vaatii niin kulttuurilta kuin millaisia ihmisiä me tänne tarvitaan yleensä ottaen. Ja me ollaan esimerkiksi mietitty meidän rekrytoinnissa paljon sitä, että me halutaan hyvinkin erilaisia, eri näkökulmissa ajattelevia ihmisiä, mutta samalla heitä täytyy yhdistää tietty semmoinen we over me-ajattelu, ja nauttia siitä muutoksesta, mikä on väistämätöntä kasvuyrityksessä. Että jotta viihtyy meillä, niin tämmöiset asiat yleensä yhdistää niitä ihmisiä, vaikka hyvinkin eri lähtökohdista ehkä ajattelevia muuten työtä tekeviä ihmisiä. Eli siellä rekrytoinnissa keskiössä myöskin se, että löydetään niitä ihmisiä, ketkä nauttii sitä ympäristöstä, mikä meillä on tarjota yrityksenä. Sitten toisaalta, kun tiedetään tämä, niin mietitään se, että mitä me voidaan tarjota niille hyville tyypeille, parhaille tekijöille.
Ja siellä me tiedetään, että meidän työntekijät arvostaa yllättäen samoja asioita, mikä täällä tänään on tullut aikaisemmin jo esille. Eli kasvun mahdollisuus on yksi. Ja kasvuyrityksenä meillä on mahtavat mahdollisuudet tarjota niitä kasvun paikkoja. Kun yritys kasvaa, niin meidän työntekijät tietää, että sieltä tulee uusia mahdollisuuksia. Ei aina rekrytoida ulkoapäin talenttia, vaan mietitään, että miten me kasvatetaan meidän omaa jengiä. Koko ajan se oma rooli laajenee tai pystyy sivuttaissuuntaisesti vaihtamaan paikkaa tai kasvaa ylöspäin ja ottaa esihenkilöasemaa, jos semmoisesta nauttii. Toisaalta myös se niin kuin, yhteisö on tosi tärkeä meidän porukalle ja siihen me ollaan laitettu paljon paukkuja. Et varsinkin nyt pandemia-aikana toki haastanut aika paljon, että miten se yhteisöllisyyden tunne edelleen pysyy. Mutta tavallaan niitä merkityksellisiä kohtaamisia pystytään luomaan joko livenä tai sitten etänä. Ja tavallaan pidetään se yhteisöllisyyden fiilis. Joo, ehkä tuossa jo vähän kuvasitkin teidän kulttuuria. Se selvästi on aika vahva jotenkin semmoinen oma yrityskulttuuri. Niin olisiko ehkä jotain semmoisia pointteja siitä, että mitä se vaatii, että pystytään rakentamaan tuommoinen niin kuin vahva yrityskulttuuri? Mun mielestä se vaatii ennen kaikkea keskustelua. Se vaatii aktiivista keskustelua ja vuoropuhelua, jotta ymmärretään, miten me halutaan yhdessä kulttuuria luoda. Että se ei ole vain joku johdon näkemys tai yhden osaston näkemys, vaan se on koko framerin näkemys esimerkiksi. Sitten se vaatii tosiaan ymmärrystä, aitoa kuuntelua, että ymmärretään, että mihin suuntaan meidän tätä hommaa pitää viedä. Ja sitten toisaalta semmoista niin kuin, tarkoituksellista rakentamista. Eli ei jätetä kulttuurityötä ikään kuin sattuman varaan, vaan aktiivisesti mietitään, että mitä me tehdään, jotta se kulttuuri toteutuu ja vahvistuu koko ajan siellä arjessa. Joo. Ja me puhutaan tässä meidän raportissa moninaisuuden johtamisesta myös ja jotenkin siitä, että yhä useampi miettii työtä ajatellessaan, että miten se työ sopii siihen niin kuin elämän kokonaisuuteen, jotenkin miten se asettuu siihen niin kuin erilaisiin elämäntilanteisiin, erilaisiin elämänpolkuihin ja muuhun. Ja jotenkin niin kuin, tähän tarkoittaa aika yksilöllisiä asioita, yksilöllisen johtamisen tekemistä ja sen tyyppisiä niin kuin johtamisen ratkaisuja. Niin minkälaisia ajatuksia tästä herää? Me ollaan tosi paljon pohdittu tätä, koska samalla framerin kulttuurin ytimessä on tietty semmoinen niin kuin ajatus siitä, että kaikki on tasa-arvoisia ja tasavertaisia ja niitä mahdollisuuksia halutaan kaikille luoda. Ja tavallaan se, että ei ole erikseen toimiston tai tehtaan väkeä, vaan on freimeriläisiä. Eli tietyllä lailla samalla lailla tasapainottaa sitä niin kuin yhteisöllisyyttä ja tasa-arvoa ja toisaalta niitä yksilöllisiä mahdollisuuksia. Mutta me ollaan koettu, että sen joustavuuden kautta me tätä pystytään tekemään. Eli tavallaan se, että ollaan aktiivisesti siellä kuuntelemassa, että mitä jokainen yksilö myös tarvitsee ja miten me pystytään firmana vastaamaan. Esimerkkinä omassakin tiimissä henkilö koki, että hänen elämässään tällä hetkellä tärkeä asia on lähteä tehdä iso muutos ja muuttaa toiselle paikkakunnalle Lappiin. Ja tavallaan se oli se, mikä niin kuin hänelle loi arvoa hänen elämässään myöskin. Ja tavallaan se oli itsestään selvää, että me lähdettiin miettimään saman, että miten sitä työtä tuunataan, jotta se on mahdollista, että sieltä Lapista pystyy tekemään sitä työtä, mitä hän meillä teki. Eli sitä vuoropuhelua ja keskustelua. Joo, kiitos. Menisin kysyä vielä arvoista, mutta itse asiassa vastasitkin jo melkein kaikissa näissä vastauksissa tässä näin, niin arvoista, että teillä selvästi arvot on todella vahvasti osa sitä tapaa, millä te johdatte. Ja sehän on yksi asia, mitä ihmiset korostaa myös noissa meidän tutkimuksen mukaan, että haluavat, että yritys jakaa omat arvot. Ja se on selkeästi niin kuin teillä jo ehkä ihan DNAssa. Mutta kiitos siitä, että olit mukana tässä jakamassa kokemuksia, ajatuksia ja kiitos Anni, kiitos Sanna ja seuraavaksi me voidaankin tästä siirtyä Aamustudion viimeiseen osioon, eli nyt mukaan me liittyy Lontoosta The Economist Intelligence Unitin Industry Director Anna Nichols, joka tarkastelee työn murrosta globaalista näkökulmasta ja siirretään lähetys Lontooseen. Good morning Anna, can you hear us? Thank you. Great. The floor is yours. Go ahead. Welcome. Thank you very much. And thanks very much for introducing me and getting me to join this event. I'm obviously going to spend the last 15 minutes of this event just giving you a bit more data and details about what's been happening across the world in terms of how people have been working and also what the respondents to a couple of surveys that the Economist Group has done have thought about the future of work. And as you'll probably see, there's a slight gap between what employers are thinking about work and what employees are thinking about work. And the next few months are going to be about bridging that gap between the two sides. So first of all, how have we been working for the last few years? I mean, the cliche is that we've all been on Zoom and Teams calls, but actually it's a lot more complicated than that. So for one thing, I just want to make the point that
a few of us haven't been working at all. So we've in quite a lot of countries across the world, we've seen a jump in unemployment rates over the last year, the last 2 years. So this is comparing to 2019 levels. And you can see that in a lot of countries, unemployment is higher. I've given our forecasts, EIU forecasts for 2022, and those are also higher in a lot of major markets. Now, there are a few countries where unemployment rates actually dropped. So some of those, like Turkey and China, it's because the economy was actually pretty strong. In a couple like France and generally European countries, there was, of course, an awful lot of unemployment support that went into the market. So furlough schemes, schemes that allowed people to get income support and companies to keep jobs open. And we expect actually that unless there are major shocks to the system, and obviously, you know, the situation in Ukraine could be one of those major shocks, we're expecting unemployment to stay relatively low in these markets. Now, even in those countries where unemployment was high and rose, there were differences in the way that it affected different people. So these charts are actually showing employment rather than unemployment. So they're showing employment as a percentage of the relevant population. And I think they're just really interesting in terms of how different parts of the population were impacted. So you can see that in general, employment among females lower than among males, but also a harder hit. Black men also fairly badly affected by the pandemic. And none of them have actually bounced back to quite the level where they were. On the right, you can see that actually there's been a really big difference in terms of education levels within, this is within the US economy. And so graduates have been much, much more spared in terms of both the job losses and also in terms of the recovery. They've seen their jobs come back at a faster rate. I want to make the point that a lot of the debate around remote working, the future of work, is actually being driven by college graduates. It's predominantly those people who are doing the commentary. And that may skew our view of what's actually happening in the market. And there's even starker differences in terms of how remote work has differed by the kind of sector you are employed in. So this is UK data. I mean, obviously I've had to use data where it's available. So this is UK data, and it's showing the kind of working arrangements that companies had and different industries had. And you can see that overall, this was taken at the end of April 2021, when the government advice was to work from home if you can. And about a third of employees actually could across the economy. But if you look at information and communication, it's over 80% were working at home. If you look at an industry like accommodation and food services, it's actually only 8%. So there's a vast difference there. Information and communication, of course, includes journalism, and those are mainly the people who've been commenting on the future of work. So again, just bear these factors in mind when you're talking about this debate. That also translates into quite a different approach to remote working by country, depending on the structure of employment within that country. So I've taken these charts, and I hope you can see them. They're not very clear because they're actually based on lots and lots of daily data points. But I've highlighted office use in a couple of countries, so the United States versus Pakistan. And you can see that in the United States, office use fell off sharply at the beginning of the pandemic, and it really hasn't recovered to the 2019 levels. It's still markedly lower. Pakistan, on the other hand, had the same really sharp drop off in early lockdowns, but its recovery was much, much faster. And actually, office use, people going to work, is actually much higher now in Pakistan than it was in 2019. So it's wealth levels, the structure of employment, as well as lockdown policies and kind of culture that's driving whether people are returning to work. And obviously, in a country like the United States,
which is focused on skilled service industries that are moving towards digitalization, there's been much, much more scope for remote working. So that's how we've been working. And I want to take you on to a couple of Economist Intelligence Unit surveys. These are actually Economist group-wide surveys that we've done. Now, the first one was when in August 2021, and we did a survey along with Prudential of nearly 6,000 US workers. So this is pretty much the employees' view of what's happening in the market. And their view really is that remote working has been working really well for them. So workers reported feeling more valued, more respected. They reported much more trust in terms of their employment conditions. And really, they want to carry on doing remote working. In fact, 70% of them want to work remotely at least 50% of the time. And a sizable chunk of them really want to carry on doing a remote working full time. And that's compared with just 6% who actually want to go back to the office full time. So you can see that the employee view is really positive about remote working. Now, we did another survey. And this one, it was a smaller survey, only 405 people, but it was really senior executives. So around about 60% of them were vice president or above within their companies, many of them working at big multinational companies, quite a lot of them based in Asia. And they also have, you know, an expectation that remote working is going to be the future of work. But there's a subtle difference in terms of what their expectations around that are. So around about half of them do expect staff to work three or fewer days in the office each week. And that's, you know, markedly higher than pre-pandemic. But actually, if you look at what the most popular choice was, it was 3 to 5 days. And that's more than those US workers were expecting. And if you look at the chart on the right, it's also clear that the expectations differ really markedly by country. So I've contrasted here China and South Africa in our survey responses. And you can see that in China, there really is an expectation that people will be in their workplaces most of the time, if not all of the time. Also within the survey, we asked a few questions about employment in future. I mentioned that unemployment rates in some countries were lower than they were pre-pandemic, and we weren't really expecting them to rise. In other countries, there's been this massive spike in unemployment, and we're expecting that employment to come back, and it has already come back in the most successful markets like the US. But there has been a massive churn in terms of employment. So the rate of US employment relocation, so that basically means job changes, is running at twice its pre-pandemic levels. That's the Great Resignation. And it's seen some employers really struggle to retain their staff or recruit staff. And that's really given quite a lot of balance of power to employees. Within our survey, this is the survey of the senior managers, 60% of them were indicating that their firms actually wanted to increase staff in the region where they're based. Only 20% were cutting. So effectively, there's this demand for employees is going to continue for the foreseeable future, barring, as I say, any major shocks to the economy. If you look at this chart, which I've taken from LinkedIn, it looks at where remote positions are most popular. And it's noticeable that for women, for people with less education, and also for young people, remote positions are more popular than on-site positions. And that may be because of other responsibilities. It may be because of lifestyle choices. And it may actually just be because there's a rarity value. So as I mentioned, in some sectors, remote working is not the norm. So it may be that, you know, that is an attraction in itself. So I want to talk about what the trade-offs are in terms of these choices about remote or not remote and how companies are squaring those.
So for employees, there are lots of advantages. So less time spent on commuting, ability to attend to other tasks or their families, less money. There was a survey done in the UK which actually calculated that the average employee was saving £48 a day because of not commuting, not having to buy food as they went to work. And the flexibility of just in terms of daily life, but also long term, if we're moving to a remote working or a hybrid working model, there's the ability to actually live in other locations. And as you know, some employees have really taken advantage of that, and some countries are trying to take advantage of that. So I mean, countries like Barbados, Spain and Portugal are actively luring workers away from expensive cities, San Francisco, London, etc., so that they can have that lifestyle, but also retain that that job. For employers, there are also some advantages. Obviously, there has been, certainly in 2020, the evidence was that people spent that commuting time, some of it on work, not all of it, some of it went on family stuff or lifestyle stuff, but some of it on work. That was partly because of lockdowns, there was actually less to do. But it also meant that there was definitely more time that went into work. In the longer term, employers could benefit from the ability to recruit outside the major commuting centres, including from other countries. There's also been this acceleration in digital technologies, which has allowed some employers to release costs. And obviously, there is the potential, particularly if this is a permanent situation, for lower office costs. That big question, should companies actually give up the office and sacrifice the option of having their employees back at work? But there have been losses from remote working. I don't speak Finnish, but I gathered that in the panel discussion, there was a lot of talk about culture. And employers are particularly worried about that aspect of remote working. So they're having to struggle more to instill kind of cultural values. They're really worried about the loss of innovation within companies because people aren't cross-fertilizing between departments as much. They're not having those kind of water cooler moments where they, you know, suddenly find new ways to interact. From employees' point of view, it can be more difficult to network. And for established employees, that's not such a problem because they already have the networking, they can set up meetings easily. For newer employees, it's a real problem. And they may have that fear of asking for a remote meeting with a manager that they might have bumped into in the corridor. So there is definitely potential for some groups of employees to get lost in a more remote working culture. There's also, I would argue, the potential for some job cuts. I mentioned the acceleration of digitalization. So for some companies, that has given them opportunities to cut staff. Pfizer, for example, is reported to be rethinking its sales staffing because staff are no longer having to go and visit doctors in person. And therefore, there are some efficiencies to be got there. There's also the longer term issue about why, if your employee that was employed at San Francisco rates with a waiting because it's such an expensive city to live in, has moved to Barbados or somewhere cheaper, why would you carry on paying them those wages? And some companies have actually tried to cut wages for people who have moved to other locations. There's the bigger question in the long term, why would you employ that employee at all? Why would you not go to South Africa and employ somebody? If they're not going to be in the office, it doesn't really matter where in the world you are employing them, as long as they have the skills that are needed. There's lots and lots and lots of issues around tax and regulation. So from the employee's point of view, there may be a real loss of clarity about the tax and benefit implications of a new mode of working. There's already been quite a lot of debate within the US about how moving between different states, if an employee is living in a different state, working there, do they pay their taxes there rather than the office location?
multiply that on a country by country level, and it becomes really complex. And there are lots of areas where the regulation is really unclear. So, for example, if one of your employees moves to India, besides that, actually, India is a nice, cheap place to live, that can actually qualify as you opening an office in India and therefore the company being liable for tax in that region. There's lots of issues around health and safety and working hours and whether government regulations actually need to be updated to take this into account. Some countries are already starting to do that, to bring in new regulation that takes into account the changes in how people are working. The final area that I wanted to talk about is the mental health issues. So I said that workers have generally welcomed remote working, but some employees haven't. Some have really struggled, and there's been a loss of engagement, as some isolation. It depends partly on their own living conditions and therefore their working conditions, but it also depends on the department they're in and how much opportunity there is for engagement outside their department and, you know, interaction even remotely with other staff. Employers are particularly worried about this, about staff burnout and disengagement, and whether that's led actually to the great resignation. So those are the potential downsides. Just coming back to our survey, I wanted to talk to you about what they thought about the downsides. So mental health, definitely. The senior managers we surveyed, we're really worried about that, staff burnout, and lots of other issues within the culture. Onboarding was a real issue, for example. There was also a really interesting difference in terms of how difficult they found it to oversee workers in different regions. And there was a particular struggle in Asia. That may reflect the corporate culture there. If you remember, I was talking about remote working expectations. In China, the expectation is much more that you actually go to your workplace. It may be linked to actually more basic problems. So in some developing markets in Asia, there may just be difficulties in terms of living conditions and therefore working conditions, and also poor internet access. Well, what's really clear from our survey is that senior management is nervous about a future shift to full remote working. Though they've seen some benefits, they definitely would rather regain a little bit more control and a little bit more people coming into the office so that they can promote that corporate culture. So with all this in mind, what are companies actually planning and doing? I've taken this chart from Hubble, which has actually been monitoring all the statements that have come out of various major countries across the world. And you can see that some, notoriously Goldman Sachs, are really keen to get their people back into the office as quickly as possible. I love this quote from David Solomon, who's the CEO of Goldman Sachs, that home working is aberration that we're going to correct as soon as possible. There's a few companies, and these are mainly kind of high-tech startups, who have decided that remote first is the future. And some of them have actually gone as far as closing offices, introducing rules, not just about flexible working, but also about things like unlimited holidays, as well as remote first working. The vast majority of companies, however, are in that middle bracket. They want a hybrid future of work. The big question, though, is what does hybrid mean? There's been a major debate over this at Apple, where the employer, where the management were asking for 3 days a week in the office. Staff basically protested and wanted 2 days or less in the office. And the compromise that seems to have been reached so far is that it will be 3 days a week in the office, but they will have 4 weeks a year that are fully remote. Other companies are working towards different compromises. As I mentioned right at the beginning, much of this depends on the balance of power between employees and employers, and also on their ability to kind of compromise, to get together and to make sure that they really understand what each other want and what would be best for the business. Not surprisingly, therefore, a lot of companies are still waiting and seeing before they give up their offices for good.
Thank you very much. Thank you so much, Aina. Thank you so much, Aina. It was absolutely interesting for us to get a global view on the topics that we've been discussing today. I think it was really important how you reminded us that a lot of this debate is like coming from the white collar workers and from the graduate students and so on. So I think it's really important. Also, I really want to thank you for highlighting the complexity of this issue, and that it's not just one thing. It's a complex whole bunch of phenomena coming together and having very different effects on the societies around the globe. So yes. Thank you so much for bringing this view for us this morning and joining us. Thank you. I think we are about to finish now, so we're saying goodbye to Aina. Ja tosiaan hypätään tänne Ellunkanojen studioon. On ollut aikamoinen aamu. No, on ollut aikamoinen aamu ja mietittiin etukäteen, että riittääkö tuntia. Sitten ajateltiin, että vähän päälle tuntia. Nyt on semmoinen olo, että ei malttaisi millään lopettaa, mutta on ollut siis tosi mielenkiintoinen aamu. Ja ehkä ennen kaikkea toivon, että paitsi että ollaan toivottavasti jotain uuttakin tuotu tähän aamuun, mutta toivottavasti ennen kaikkea herätettäisiin sun päässä kysymyksiä ja uteliaisuutta, koska uteliaisuus on sitten kuitenkin se, joka tätä maailmaa pyörittää. Mitä enemmän meillä herää kysymyksiä päässä, sen paremmin me päästään asioista eteenpäin. Mitä tapahtuu huomenna ilmiöille, jotka on siis yrityksille ja organisaatioille elintärkeitä tässä tulevaisuudessa, joka on sylissämme ja jatkuvassa muutoksessa. Niiden parissa me täällä Ellunkanoilla ja erityisesti täällä meidän Mitä tapahtuu huomenna -tehtaalla möyhitään ja pöyhitään ja herätellään kysymyksiä ja luodaan näkemystä jatkuvasti. Ja perästä kuuluu kuulostaa aina pahalta, mutta lisää on tulossa tässä. Tänään oltiin sen ääressä, mitä tapahtuu huomenna työlle. Saa nähdä, minkä äärellä ollaan seuraavaksi. Ihan sikakiva ja mukavaa, että olet ollut tässä meidän mukana tämän aamun. Jatketaan keskustelua siellä niissä internetsin kanavissa, Twitterissä. Mikä meidän häsä oli, en muista enää, joku. Työhuomenna. Työhuomenna. Siellä jatkuu keskustelu ja ollaan kuulolla. Pysy kuulolla. Toivottavasti nähdäänkin pian. Jonain päivänä on sekin hetki. Oikein mukavaa päivänjatkoa ja melkein viikonloppua. Moikka!